Ensimmäisenä uusi Lumia-sarja. Grafitiharmaa väri ja moderni muotoilu tekee Lumia-sarjan valinnan moderniin pihapiiriin. Kaikissa valaisimissa runko on alumiinia. Pyöreissä valaisimissa kupu on polykarbonaattia ja muissa se on lasia. Seuraavana uutuustuotteena Aaria, josta myös ihan uuden uutukaisena seinämallit. LED-valonlähteelle suunniteltu pihapiirivalaisin. Sopii niin isoille kuin pienemmillekin pihoille. Valaisimen runko-osat alumiinia ja kupuakryyliä, jossa oikein tommonen kiva uritus, joka hävittää kaikki sisäosat ja poistaa LEDin pintakirkkauden oikein mainiosti. Sitten työpistevalaisin valikoima on täydentynyt uudella AMI-sarjalla. Kokonaan T5-valonlähteille suunniteltu ohutlinjaisempi valaisin vanhaan Ali- ja Alisa-sarjaan verrattuna. Runko pulverimaalattua alumiinia ja kupu opaaliakryyliä. Exhibitor breakroom and press room is located at the town side end of the entrance hall. There you have the possibility of taking a break, reading the newspaper, or checking your email. The exhibition will be opened for audience at 10 a.m. Have a pleasant day. Sitten meillä on moduulivalaisimiin tullut uusi valikoima Quattro LED. Se on tosiaan LED-pohjainen 3000 lumenin 600 moduulivalaisiin. Siinä on runko ja kehys terästä. Sitten tuon opaaliakryyliä tai mikroprisma-akryyliä tuon häikäisysuojaksi. Oikein erinomaista siinä on värin toisto, joka on 92. Sitten downlighteihin tullut lisäyksenä Chalice LED, jossa on DLM-moduli sisällä. Heijastin on tuollainen mattapintainen alumiini, joka antaa pikkusen pehmeämmin sen valon pihalle sieltä. 2000 lumenta ja 1100 lumenta versio. Sitten Deco LED on tuolla pienempi downlight spottisarja. Löytyy monennäköistä versiota. On sekä 6x1.2 wattia. Sitten on tommonen kitti tuossa, jossa on 3x1.2 wattista LED-valaisinta. Sitten tie katuvalaistukseen
uutuustuote Oxane, joka täydentää perinteisille valolähteille tunnettua Oracle S-sarjaa nyt LED-versiona. 3 tehovaihtoehtoa, 28, 56 ja 84 wattia. Valaisimessa myös vakiona tehonalennustoiminto. Sitten puistovalaisimissa ensimmäisenä Nella LED, joka on pyörähdyssymmetrisellä optiikalla toteutettu versio LEDeillä. Sitten Fluorio LED, joka on ollut vähän aikaa valikoimassa, mutta siitä on tullut pienitehoisemmat mallit tai pikkusen parantuneet mallit, 40 wattinen. Tuossa myös pyörähdyssymmetrisen optiikan lisäksi katuvalo-optiikka saatavilla. Tuossa on meillä se esilläkin. Sitten samanlaista optiikkaa hyödyntävä erilaisella runkomuotoinen Avenue F LED, aivan uuden uutukainen. Saatavilla tosiaan pyörähdyssymmetrinen ja katuvalo-optiikka siitäkin.